Koska mediatalojen rooli tiedonvälityksessä on romuttunut. Esimerkkinä Hesarin tuore essee, jossa kritisoidaan suosittuja podcasteja ja samalla avointa kansalaiskeskustelua, kun vielä 30 vuotta sitten mediat saivat itse valita norsunluutorneissaan, mistä ja milloin ihmiset saivat tietoa. Nyt sosiaalisen median myötä ihmiset saavat tietonsa ilman portinvartijoita, joiden motiivit ovat ajoittain olleet myös poliittisia. Perinteisen median mainosrahoitteinen liiketoimintamalli siis rapistuu, kun tiedonvälitys siirtyy sosiaaliseen mediaan. Helsingin Sanomien poliittisesti värittyneessä kirjoituksessa podcasteja nimitetään laitamediaksi ja kysytään, ovatko podcastit journalismia. No ainakin hyvin taustoitetut tietenkin ovat. Entä onko JSN:n maksullinen jäsenyys journalismin tekemisen edellytys? No ei tietenkään ole. Entä esitetäänkö podcasteissa joskus virheellisiä väitteitä? No aivan varmasti. Entä korjataanko niitä väitteitä? Kyllä. Esimerkiksi kuuntelijapodcastissa katsojia nimenomaan pyydetään ilmoittamaan, jos faktoissa sattuu olemaan virheitä. Harvoin on, koska pohjatyöt on tehty pieteetillä. Joidenkin mielestä valtaosa podcastien vieraista on oikeistolaisia. Havainto voi olla myös oikea. Podcastit kyllä kutsuvat vieraita laajalla otannalla, mutta jostain syystä vasemmistolaisia on ollut hankala saada mukaan. Syynä on kenties se, että podcasteissa vieraita usein haastetaan, joten jaksot eivät ole pelkkää samanmielisten hymistelyä. Ei nyt saivarella siitä. Argumenttien pitää olla siis kunnossa, sillä joskus toimittaja voi olla myös eri mieltä vieraan kanssa. Podcastit eivät olekaan samanmielisen hymistelyn turvallisia tiloja, jossa toimittaja on aina valmis tukemaan argumenttien loppuessa. Hesarin kirjoittajan tuttava piirissä alkaa oksettaa, jos he joutuvat kuuntelemaan kanssaan eri mieltä olevia ihmisiä. Tuossa kiteytyy mainiosti kuplautumisen seuraukset. Kun joku nostaa keskusteluun aiheita, joista vaikkapa Hesari on tehokkaasti vaiennut, ei se johda oksennukseen, jos kuulija on aidosti kiinnostunut yhteiskunnasta. Podcastien suuret seuraajamäärät kertovat, että suomalaiset osaavat kyllä itse valita, mistä tietonsa hankkivat. Tilastojen valossa näyttää nimittäin siltä, että yhä useampi suomalainen luottaa podcasteihin. Jaksot ovat usein hyvin pitkiä, jopa 2-tuntisia, eikä kukaan jaksa investoida tuollaista aikaa kuunnellakseen tyhjänpäiväistä hymistelyä. Podcasteissa vieraiden annetaankin usein puhua ilman, että toimittaja jatkuvasti keskeyttää. Eräänlainen laadukkaan journalismin muoto sekin. Olin itse reilut 20 vuotta sitten suomalaisten podcastien pioneereja, ja meille oli jo tuolloin selvää, että uusi mediamuoto tekee läpimurron, vaikka siihen menikin lopulta pidempään kuin me odotimme. Nyt vuonna 2026 Hesari kirjoittaa, että perinteistä mediaa haastavista audiovaikuttajista voi kehittyä vaihtoehtoisen julkisen keskustelun areena. Siis mitä ihmettä, voi kehittyä? Kuka kertoisi Hesarille, että podcastit ovat olleet erittäin merkittävä keskusteluareena jo vuosia? Nykyisin